puolustamassa, että haluatko tulla Ellei sitten oo muita tänne? vapaaehtoisia puolustajia. No mä voin oikeastaan jäädä. Selvä. Eli 5 puolustajaa. Joo, me muut lähdetään nyt tonne eteenpäin. Täällä on vielä Jarmo ja muita. Jotain uusia käskyjä jossain vaiheessa. Mut se oli oikeesti siinä. Siis odottaa. No mikä radiokanava teillä on? Ykkönen. Ykkönen. Mä käännän ite ykkösellä, niin Mulla on ykkösellä niin me ollaan teihin yhteydessä. Kukaan ei oikein tiedä mihin me ollaan menossa. Onko toi oikea suunta tonne? Mä eteenpäin. Ja ne saattaa olla meitä vastaiset, että pitää vähän väliin. Niin mä vaan, että pitäisikö meidän katsoa vähän karttaa. Voitko toistaa? Mikä paikka tää on? Meillä on nyt tää. Voitteko hyökätä B-forin päin? Miksi siinä toi? Niin, tää on nyt toi, eikö se on tää A on nyt toi lippu tuolla. Eikö se on niin? Joo, nyt jos me halutaan E-tuoppilaan mennä, niin näin. Ei saattaa. Liikettä edessä. Hyvä. Ollaan hyökkäämään A-pisteestä Porssilaan päin, että jos et puskessa samaan aikaan B-forin päin, me mennään linjassa eteenpäin. Ei Riko. Asia selvä. Yksi jätti tuolla. Voitte. Meinaat? Tippu, ne näkee suoraan siinä. No joo, mutta... No miten? Älä viitsi. Missä me nyt respataan? Meidän respataan tuolla kaupan toisella. Hei, tuolta tulee ylhäällä. Sama. Hei. Se on vitun kiva kuvassa. Mä menen toiselle puolelle tietä. Vituttaa, kun tulee sääli. Kuva, kuva. Kuka lähtee myös? Tuon pyörästä on lippaan tehty. Sitten jätkät mennä Kaitsu, missä sä oot? Tippu. Varmaan päässyt respalle vasta. Missä meidän respa? Onko se toisesta päässä? On. Voi vittu. Majoitusalueen lähes. Joo, eli se on siinä. Onko siellä missä me ollaan? Tommi tänne. Vittu! Ei saatana! Ei me tästä päästy. Paljon sieltä tuli porukka? Jumalauta, nyt tulee varmaan 2. Vittu toi oli 6 tonne. Häh? Hei, mennäänkö tonne? Va. No vittu, nyt jatketaan. Vittu hei. Nyt tieto on X-tuoppia. Lähdetäänkö sinne? Se on vissiin mennyt vähän luus. Joko. Hei, nyt meidän on pakko lähteä liikkeelle. Tästä ei tuu muuta vinkkoa. Tänne juoksetaan. Voihan lipponekki. Henkka. Kyllä lähdä. Nyt me lähdetään kyllä tielle tonne suuntaan. Tästä ei muuta siis paskaakaan. Meidän on pakko päästä kauemmas näistä. Lähdetään tykittää. No niin jätkät, onko se valmiin? Kaikki valmiina? On. Siinä kaaduin! Varmaan vaan petti se maasia. Ei vittu. Mitenkään.